maanvaivat kylässä. Ystäviä rakkaitamme, hyljätä ei koskaan saa. Aina toinen toisiltamme, voimaa voidaan ammentaa. Voi, anteeksi, ei ollut tarkoitus keskeyttää. Hei, Leppäterttu, ei hätää, harjoittelen kahvikabareita varten. Voinko auttaa? Mietin vain, että joisitko kanssani kupin teetä? Tietysti. Ole hyvä, istu alas. Millainen tee sinulle maistuisi? Voi jokin lämmin ja lohduttava. Sitruuna vai minttu? Voi ei, voi, en tiedä. Mitä ehdotat? Kamomillaa. Voinko kysyä, vaikutat hermostuneelta? Mikä hätänä? Olen hermona, serkkuni. Mitä heistä? He soittivat ja kertoivat, että ovat tulossa koko viikoksi. Ja minun pitää sanoa heille ei. Miksi? Minun vierashuoneeni sitä maalataan. He pettyvät kovasti, suunnattomasti. Kuinka kertoisin heille? Voi. No, mitä jos he yöpyisivät kahvilassani? Voi, heistä olisi sinulle ihan liikaa vaivaa. On mukava saada vieraita. Oikeasti. Oletko varma? Niinkö? Olen mesivarma. Minulla on emännöintikirja. Jossain täällä. Hyvä. Haluan tehdä heidän olonsa mahdollisimman kotoisaksi. Tehdään lahjakas sit. Oh, aivan. Vähän niin kuin sellaiset pakkaukset. Hei, minä voisin ommella ne. Ole hyvä. Kiitos, Mustikka. Voisin laittaa niihin hammasharjat ja saippua. Oho, sepä olisi tosi kilttiä. Paras mesiemäntä. Älä enää vierasta vieraita. Kotona maailmalla. Emännöinnin tärkein sääntö on, että vieraiden olo pitää tehdä kotoisaksi. Ai niinkö? Entä mitä muuta? Hyvä emäntä sietää vieraiden pikkuoikkuja. Älä koskaan huomauta siitä, jos vieraasi tekevät asiat eri tavalla kuin sinä. Siis, jos he nukkuvat väärinpäin, älä sano mitään. Niin kai. Vieraiden saapumista pitää juhlia. Voisimme pitää heille teekutsut. Voi, pidetään ne kahvilassa. Minä teen julisteen. Minä autan. Kiitos, Siiri. Varo vain. Vieraasi viihtyvät vielä niin hyvin, että sinun pitää avata hotelli. Voi jestas! Kaikki tämä serkuilleni. Tästä tulee hauskaa. Voi tyttö hyvä. Olet nähnyt niin kovasti vaivaa. Te kaikki olette. Voi että. Teitte heille lahjakassit. Mutta sellainen hyvän emännän kuuluu olla. Tämä on tosi hauskaa. Mutta et edes tiedä, kuinka kauan he viipyvät. Luulin, että he ovat täällä koko viikon. Voi kyllä, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Hei! Leppäpirjo, onpa siitä aikaa. Totta. Mitä syödään? Ai, minä. Tervetuloa Marjakaupunkiin. Onpa mukava tavata. Hei kaikki, tässä ovat Leppäpirkko ja Leppäpirjo. Hei! Yövytte kahvilassani. Voinko auttaa laukkujen kanssa? Toki. No siitä vaan. Päiväsaikaan olette varmasti serkkunne luona, mutta kahvilan sulkeuduttua koko yläkerta on teidän. Miksi lähtisimme muualle, kun voimme jäädä ruoan luokse? Voi! Se oli vitsi, eikö? Kylläpä serkkusi ovat vitsiniekkoja. Juu, niin ovat. Oi, mitä sä sait? Hei, haluan tuon. Epäreilua. Se on parempi. Eikä ole. Onpa. Hei,
lempivärini. Eikä ole. Kyllä, on se. Mitä? Ei pilliä. Anteeksi, kuinka? Pilli. Kummallista. Anteeksi. Oho! Anna. Se on minun. Sehän on minun! Eikä. Löytäjä saa pitää. Voi tytöt, emme käytä pillejä teekupissa. Muistatko? Hyvä emäntä sietää vieraiden pikkuoikkuja. En tiedä, onko tuo oikku vai huonoa käytöstä. Huonoa käytöstä sanoisin. Serkkuni ovat pahimmasta päästä. Voi, leppäpirkko, leppäpirjo. Jestas. No, ainakin he ovat kuin kotonaan. Kaiketi. Tämä on kai vain heidän tapansa. Voi mansikka, olen pahoillani. Minusta tuntuu siltä, että et siedä heidän käytöstään enää kauaa. Älä höpsi. Suostuin majoittamaan heidät ja sen minä aion tehdä. Hei mansikka! Kuinka sujuu kaksosten kanssa? Wow! Onpa täällä kaikkea hienoa. Toin herkkuja. Oho, tule! Katso tätä! Eipä käytetä nektariinan hajuvettä. Kiitos mansikka! Eipä kestä. No, minun pitää toimittaa loput. Nähdään. Kiitos vielä! Eipä kestä. Tytöt. Hei tytöt, miten tanssi sujuu? Melkein valmis kahvikabareita varten. Oi! Me tanssimme! Niin! Olemme taitavia! Huh? Heidän pitäisi esittää kabareessa komediaa. Oi! Älä yllytä heitä. No Voi pojat! Teillä on varmaan huippuhauskaa. Niinpä. He pitävät varmasti vierashuoneestasi. No, he pitävät makuuhuoneestani. Annat heidän makuuhuoneesi. He ottivat sen, mutta ei se mitään. Saan välillä nukkua vierashuoneessa. Ahaa. Niinpä. Harmi, ettei ole olemassa kirjaa. Kuinka olla mesi hyvä vieras? Keittiövälineeni. Älkää leikkikö niillä mudassa. Vai, älä nyt. Mitä meidän pitäisi tehdä? Niin, me ollaan kuvanveistäjiä. Teemme taidetta. Annatko mä maistaa? Ota omasi. Tytöt, hei! Jos tahdotte syötävää, voin valmistaa jotain. Mutta minun täytyy pyytää teitä, ettette söisi ruokaa suoraan jääkaapista. Joko? Tämä on kahvila. Niinku sellainen, missä syödään. Ja mehän syömme. Ystäviä rakkaitamme, hyljätä ei koskaan saa. Tosi kiva! Karaoke! Hei, minun vuoroni. Minä laulan paremmin. Etkä. Kylläpä. Tytöt, minun pitää harjoitella kabareeta varten.
Järjestän kahvilassa viihdekonsertin. Se on parin päivän päästä. Ai, me autamme. Testi! Miten tämä pistetään päälle? Oi, päällä on. Nyt lähtee. Ystäviin rakkaitamme, tamme. Anna se. Ystäviin rakkaipiamme. Piamme. Ei koskaan saa. Ai toinen toisiltanne. Voidan ammentaa. Miksi katkaisit virran? Siinähän oli menoa ja meininkiä. Ai menoako? Meni sittenkin. Emme halua pilata esityksen yllätystä ennen kabareiltaa. Emmehän. Ai. Hän on oikeassa. No niin, ja alusta. Herra Toukkanen, mitä kuuluu? Voimmeko jutella, neiti Maria, ulkona? No totta kai. No. Eivät kai vieraani häiritse. No, oikeastaan tulin katsomaan, miten pärjäilet. Voi, sepä kovin kilttiä, herra Toukkanen. No, mietin tässä, että josko haluaisit pitää tauon emännöinnistä. Mitä jos minä katsoisin kahvilan perään loppupäivän ja sinä hengähtäisit lammella tai missä vain kaukana täältä? Ja heistä. Voi, en voisi. Tai siis he ovat vieraitani. Voisit. Minä vaadin. Herra Toukkanen, en tiedä kuinka kiittäisin. Lähden nyt heti, kun heillä on muuta puuhaa. Viihdytän heitä. Onnea. Puhkeavien kukkien tuoksu kantautui lämpimän ja lempeän tuulahduksen myötä pienen jäniksen kuonoon. Ja se tiesi, että kevät on tullut. Vain yksi asia esti pientä jänöstä nauttimasta kedon leppoisasta rauhasta. Valitan, Rahka, Pulla. Luen tarinan myöhemmin. En voi levätä. Minusta tuntuu, että kahvilalla ei ole kaikki kunnossa. Paras käydä katsomassa herra Toukkasta ja kaksosia. Herra Toukkanen! Olen pahoillani. Yritin estää heitä, mutta he ovat mahdottomia. He voitelivat lattiaan. Voitelivat lattian? Miksi kukaan voitelisi lattian? Kahvila on nyt kiinni. Anteeksi. Niin, tulemme myöhemmin siivoamaan. Innostumme vähän liikaa. Saisiko vähän apua? Mansikan kahvila, mesi, hyvää päivää. Ai, päivää, prinsessa Mesikäs. Kyllä, he siivoavat kaiken. He tekevät hyvää työtä, että he jättivätkin mehuhanat valumaan. Palataan asiaan. Minä tulin apuun. Kiitos, Mustikka. Hei kuule, lähetä heidät matkoihinsa. Kenet? Tiedät kyllä, ne 2 vierastasi.
kuinka voin heittää heidät pihalle? Tai siis, eivät he niin pahoja ole. Tiedän, et halua sanoa vierestäsi mitään pahaa, mutta joskus on hyvä uskoutua ystävälle. Tiedäthän, päästellä höyryjä. Tiedän, totta puhut. Niin minun varmasti pitäisi. Ymmärrättekö? Haluan, että jäätte tänne ja haluan, että olette kuin kotonanne, mutta haluan myös itselleni samaa. Tytöt, kuunteletteko te? Eli tahdon, että otatte paremmin huomioon minut ja asiakkaat. Voin kyllä auttaa teitä, jos vain kuuntelette. Niinkö? Tämä saa riittää. Totta vie! Oletko koskaan kuullut mitään noin töykeää? Meitä ei täällä kaivata. No, en tiedä kuinka voisitte tulla luokseni, kas kun siirsin juuri uudet kellot vierashuoneeseeni. Se on kellohuoneeni. Valitan. Ai, no, voisitte nukkua lattiallani. Tai siis, jos tiedättekö, en olisi juuri äsken levittänyt lattialle kaikkia kaavojani. Voi, olen pahoillani. Kaikki serkkuni ovat juuri käymässä ja heitä on jopa satoja. Täällä on täyttä. Lähden juuri lomalle. Tänään. Juuri nyt. Ai, voimme vahtia taloa. Voi ei, tai siis kas kun lattia vahattiin juuri, sillä ei voi kävellä. Marjakaupunki on niin töykeä. Niin, samoin kuin Miekka Liljanotkon väki. Sama juttu Melonikylässä. Töykeää. Kaikki ovat ensin niin ystävällisiä. Sitten he kääntyvät meitä vastaan. En ymmärrä. Päivää? Majoittaisitko sinä meidät ensi yöksi? En oikein voi. Mikset? No oikeasti, kohtelitte ikävästi edellistä emäntäänne, ystäväni Mansikkaa. Niinpä niin. Hei, olemme pahoillamme. Leppäpirkko ja Leppäpirjo. Olisi pitänyt kertoa totuus. Keksimme tekosyitä, jotta ei tarvitsisi majoittaa teitä. Eikä se ollut oikein. Ai siis, te ette pidä meistä. Pidämme kyllä, mutta ette ole käyttäytyneet kovin kunnollisesti. Olette hassuja, mutta ette kovin huomaavaisia. Hei, nyt minä keksin. Älä murehdi, Mansikka. Aina kun kaksoset ovat olleet jossain, heidät on heitetty pihalle. Mutta sinä olet ensimmäinen, joka ei tehnyt niin. Se on totta. Meillä on vähän asiaa. Hups! Tai siis, saammeko tulla sisään? No, toki. Tulkaa vain. No niin, haluamme pyytää anteeksi. Luulimme, että muut ovat töykeitä, mutta kaikki johtuikin meistä. Niin, sinä olit ihan paras emäntä. Ja olit ensimmäinen, joka oli meille rehellinen. Ja me oltiin tosi kamalia. Totta, inhoi. Tosi ällöjä. Opetatko meille vielä hyviä käytöstapoja? Niin, ja kuinka olla hyvä vieras? Tätä en olisi koskaan uskonut. Tehdään sopimus. Opetan teille hyviä tapoja. Jos saan opettaa teitä myös laulamaan. Sopii. Mutta onnea vain yritykseen. Niin, laulamme surkeasti. Totta puut. Ystäviä rakkaitamme, hyljätä ei koskaan saa. Ain toinen toisiltamme, voimaa voidaan ammentaa. Taas unohdan kaikki murheet ja mieleni mä rohkaisen. Kun on kanssain leirit urheet, mä luovuttaa voit koskaan en. Voi maailmaan mä matkustaa, vaan teitä en vois mä muihin vaihtaa. Jo taas laulan mä vaan, kotona aina kasvaa
aina kukoistaa.